No niin, moro. Näin video alkoi taas jälleen kerran vähän ilmoitusluontoista asiaa. Eli me ollaan järjestämässä tämän kanavan ensimmäinen Meet & Greet-tapahtuma Oulussa Hintan skeittiparkilla ensi viikon perjantaina. Ja sen tapahtuman ohella mä tuun jakamaan pois tämän mun vanhan Titanium Tangon. Eli mä suoritan siellä tämmösen arvonnan, johon kaikilla teillä oululaisilla ja muillakin on mahdollisuus osallistua paikan päällä. Ja sit sen jälkeen lauantai vai sunnuntai on taas uusi skuuttikoulu samalla parkilla. Ja tässä on sähköposti, mihin voi ilmoittautua. Ja jos on myös jotain kysyttävää tässä skuuttikoulussa, niin sinne voi laittaa viestiä. Et joo, toivottavasti kaikki pääsette mestolle perjantaina. Ja luvassa on ihan huikea skuuttikoulu, että nähdään ensi viikonloppu nousu. No niin, moro moro vaan kaikille. Tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan tänään me ollaan täällä Superpark Vantaalla. Ja tänään on kyllä tosi spesiaali Game of Scoot luvassa. Eli tässä videossa me ja Jaakkima tullaan pelaamaan Superparkin legendaarisia poikia, tramppaajia, vastaan. Ja me siis tullaan Jaakkiman kanssa ajamaan täällä Dirt-skuutilla. Ja näillä kavereilla on sitten taas ihan normaalit skuutit käytössä. Ja vielä reilulle nimissä meillä on aina yksi yritys per temppu ja näillä on kaksi. Et joo, se eiköhän musta aloiteta kivi, paperi, saksa. No niin. Ei, mä. Okay, mä. Jaakki voi olla onnen tyttö. Niin, niin, mä voitan aina nää. Okei, no niin. Mones tää on? No, ei me sovittu yhdestä mitään. Otetaan yhdestä vaan, yhdestä poikin. No, otetaanko me uudestaan vai tästä siis? Okei, otetaan uusi. Mä olin kakko. Noin. No niin. Ai, okei, no niin. Mä voitin taas! Se on Sampo vuoro. Ei vaan meidän, se on meidän vuoro siis. Vai päätäisikö silleen, että häviäit aloittaa? Sä voit aloittaa. Okei. Okay. Sampo, sä voit päättää jonkun tempun. Okei, okay. No mä teen ihan perus vipin. Vipin? Ihan vaan vipin. Okei, no niin. Tää on niin paha jos. No niin, sehän meni. Okei, okay, mä vedän. Niin Veeti vuoro. Sit lähtee Veeti. Nyt on paine. Sehän meni. Kyllä. Right. Se on meidän temppu. Milläs mä lähden liikenteeseen? Okei, mä teen, näet ton nousevan kurbin tos. Ja mä teen hiilin sen päältä tohon niinku bänkin päälle. Okei. Okay. Mitä Sampo tästä oikein tulee? Mitä? Ei meillä oo mitään chanceja tässä oikeesti. Okay. Joo. Ootko sä varma, että sä haluut vähän? Vedäks mä? Kyllä mä voin saada ehto. Menikö kumi? Tää kumi lähti ihan vituralle tossa. Oho. siis se tuo, se leikit lähti silleen niinku slaidaa jotenkin sivuttaen. No, koitetaan saada tää peli nyt loppuun, että katsotaan. Toivottavasti Dirt-skuutti pysyy kasassa. Toivotaan parasta. Oi! Se meni. Siinä oli vauhtia, pojat. No niin, mun temppu. Mä ajattelin. Hetkinen. Eikö Veeti tehnyt just äsken temppu? Eiku. Niin teki. Eli koit, se on Markun temppu, eikö se? Niin, tehdäänkö se vuorotella? Varmaan tehdään vuorotella. Se on Markun temppu. Vuorotellen per joukkue. Okei. Okay. Eli se on mun vuoro. Mun temppu. Tupla vippi. Eli kun mä oon natural hiili, niin onko se sitten tupla hiili? Joo. Ais! Oliko? No niin, Markku ländäs tuplahiilin. Let's go. Mulla ei oo mitään saumaa tossa, niin Veeti voi hoitaa, että katsotaan hoitaako. Saa nähdä. Kyllä mulla on kova luotto Veetiin. Oh. Meillä tuli tossa vähän ongelmia ton renkaan kanssa, niin nyt täällä testaillaan. Pumpukin menee rikki. Otetaan tästä toinen rengas tilalle tohon noin lainaan, niin jos saatais tää, missä se, tää on se sitten skuutti. Jos saatais tää vielä toimimaan. Kyllä. Toivotaan parasta. Että saadaan Game of Scootti kuottua. Jep. Ei älkää koskaan pelätkö mitään. Nyt vaan toivotaan, että tää toimii. Jep. No niin, nyt tarvittiin saada toimimaan toi. Vähän väärän kokoinen akseli ja vähän heilu takarengas, mut ei oo täydellinen vaihtoehto. Tällä mennään tänään. Tällä mennään. No niin, tupla hiili jääti, eli siitä jatketaan taas. No niin, lähdetään testaamaan. Lähdetään testaamaan. Mitä? Yes. No niin. Sampo, ei meillä ole mitään mahiksia tässä. Nää vaan kaiken vetää. No niin, mun temppu. Tehdään
tänkistä ylös. 360. Se on tehdä eka. Okay. Mitä? Pääseekö mun jotenkin täällä? Ai niin, sä et tehdä dirtskuttia. Joakim oli täällä antamassa dirtskuttia. Noniin. Oi! Liian helppo, liian. Let's go, Samppa. Yes. Toi oli kova. Se pääsee enää helpolla tästä eteenpäin. Eli mä teen jonkun semmosen, mikä on vähän vaikea tehdä tuolla dirtskuutilla, joten mä teen silleen, että... Mitäkö mä teen? No. Joo, niin mä tuun tästä tälleen. Näin. Ajan feikkiä. Kolmoset. Ja sit halkkeen. Tämä uskon. Ei vaan niinku ihan vaan tässä. Flätillä vaan. Okay, no niin. Mä oon tehnyt aikaisemmin. Ai. Meneekö toi trukki? Kolmoset ainakin näytti mennä vähän helposti. Jos se jollain tee tarvitse, mutta ei tälleen. Mika on trukki? Mika on trukki? Trukki on 360. Tää on varsin. Mä tein sen tosta bankista, se on ehkä helpoin niinku. Tästä? Jos opettelee trukkiin, niin se on ehkä helpoin tehdä bankista. Niin tehdään se taas tästä samasta obstakkelista, mistä Jaakki vaan tiedä. Okei, okay, no niin. Oho! Ai. Se vähän jäi. Vähän sketsi. Otetaan sketsiriidu. Okei. Okay. Se on meidän valinta, että otetaan sketsiriidu. Oi. Ai, kyllä se aika... Se lännä. Kyllä se tossa niinku jalat vähän kuitenkin, aika nopeasti. Niin jos mä en ois laittanut niitä, mä oisin faceplantannut tuohon. Annettava pallo pojille. Kyllähän se ehkä näin taitaa olla, että... Kyllä mä sanoin, että ländää, mutta ihan vaan meidän puolesta, niin... Annetaan pallo pojille. Noniin. Yes. Me nyt on lainit käytössä tällä kertaa, niin mitä lähtee. Elikkä mä vedän 360 ja sit oppo 360. Alright. Elikkä tota, semmonen laini. Voi ottaa kuseekin. Ai. No niin, lähdetään koittaa vähän samalla tyyppistä, mitä Markku koitti. Eli mä vedän niinku 360 tuolta bänkistä ylös. Sitten mä vedän lainis oppo 360 tästä alas. Nice. Niin oliks se niin, että voi vetää kummin päin vaan? Joo, voi päättää kummaa kolmosen vetää eka. Mä vedän oppo ylös. Oppo ylös ja alas oikeas. Alright. Noni. Lähellä oli. Se oppo. Vähän jäi vajaaksi. Ai. Se oli lähellä. No niin, eli onks peli? Mitä peli on? Se on nytte. Meillä on yks kirja. Peli mitä? 1-0. Noni, peli on 1-0. No mä teen kiklesin tosta rehmästä. Oho, okei. Se lähti niin huonosti. Ei mitään. Veeti temppu. Joo, mä teen wallridein tohon pieneen seinään. Kaverit ei oo koskaan yrittänyt wallridein, niin nähdään. Sit mitä tästä tulee. Mitä tästä oikein tulee? Aika helpon näköinen. No niin, mä en usko tätä tähän, niin Samppa lähtee sen daan. Sieltä tullaan jo. Se oli tosi hyvä. Joo. Kyllä se, että Samppa menee hyvä. Kyllä. Joo. Hyppää kaasi kunnon ulos, se menee. Se oli tosi hyvä yritys. Ei. Vähän lähellä. Meillä on kaksi kirjainta. Ettekö te käyttää rebateä tuonne kumminkin se? Oli muuten kyllä ihan... Mitä se käyttää rebateä? Mut toisaalta sieltä voi tulla jotain... Pulla siis. Pulla. Niin olisiko pulla kehi hei? Sieltä voisi tulla jotain parempia tästä. No mut toi oli kyllä niin lähellä, että mä kyllä suosittelen. Kyllä meidän varmaan kannattaa käyttää pulla tähän. Nyt tulee paineet. Joo, hei kyllä sä saat sen. Pulla. Joo, no niin. Ei! Sinne meni pulla! Nyt lähti kyllä pulla parempiin suihin tällä kertaa. Okei, okay. Kyllä pitää laittaa kovat piippuun. Nyt lähtee backresiin. Oi. Ei. Come on. Ai
Lähti ihan vähän liikaa. Ihan sika lähellä. Okei, eli nyt ollaan täällä pikkupuolella. Vedetään toho, mikä tänu onkaan. Kurvi, boksi. Kurvi. Vedetään siellä kurviin. Frontti fiible, vippi, ulos. Ei! Ai. Joo, no niin, mä oon tullut siihen tulokseen, että mä heitän triplavipin tosta pressirampista sitten. No niin. Se on vaan kerran aiemmin läntänyt tän, joten tää on vähän epävarma, mutta kyllä se menee. Katsotaan. No niin. Ai, tosi lähellä, tosi lähellä. Niin se on nyt meitsin temppu ja mä pistän tuplavipin tohon kaareen tossa noin. Tonne noin. Oi. Lipesi jalka. Vähän lipsa. Otetaan revenge backeri, elikkä backiresi. No niin. Mitä veikkaat, meneekö? Kyllä mä toivon, että Markku ländää nyt. Se on tärkeä eka kirjaan sitten. Tai toivottavasti eka kirjaan. Niin. No niin, Markku ländäs tosissaan backeri ja nyt pitäis lähteä koettaa tällä dirt scootilla. Niin... Vähän kyllä pelottaa, mutta katsotaan. Nyt toivottavasti ei ländää, koska tää on meidän niinku ainoa chanssi ehkä kirjaimeen, niin tota. Katsotaan. No niin. Lasketaan. No mites tää nyt on? Vähän kun oli ilmaa tässä. Siis toi oli... Mitä? Lasketaanko jos käsi asuu? No toi oli kyllä sen verran epic. Se oli kyllä sen verran siinä. Se oli sen verran epic. Ihan noin backrin tämä ehkä. Voinko mä nähdä to? Joo, katsotaan. No niin, toi oli sen verran kyseenalainen, kun katsottiin tosta videotarkistukselta, että tota... Kyllä me käytetään tähän meidän rebeittiä, että tota... Teillä on vielä chanssi saada meille kirjaa. Vielä on chanssi. Katotaan. Yes. Come on. No niin. Se oli siinä. Okei, hyvä. Mä ländäsin backeri. Nyt on mun temppu taas ja mä teen taas sen uudestaan se frontti fiible vipin tonne kurbiin. Katsotaan, menisikö tällä kertaa päälle. Yes, come on! Sit lähdetään yrittää. Ei mulla oo chanceja, se on tämmösiä. No niin, eli Sampa lähtee koittaa. Mulla on pieni haju, et vois jopa ländää. Ai. Haju vaisti petti kyllä pahemman kerran. Ei! Nyt jos olet pullo vielä käytetty. Pullat on käytetty jo. Pullat on käytetty. Okei, otetaan sketchiriidu. Sketchiriidu. Ai. Ei mitään. Kyllä se nyt on 3-0 se peli. Näin se on. Tuleeko paha mieli tämmöisestä? Miksi me ei saada kirjaa niitä? Joo, mä teen uudestaan se triplapipin tuonne. No niin, Sampo. Joo! Let's go! Sampo teki sen. Kyllä. No niin. Meitsi lähtee testaa. Kopo. Veeti testaa. Ok. Katsotaan. Veeti on kyllä tehnyt 10 vippiä normiskuutilla. Luulis, että se tommosella maastoskuutillakin lähtee 3 senttiä. Please, ei. No niin. No niin, veeti vuoro. Se on meitsi temppu, mä teen dekaden tosta samasta bänkistä, mä koitan aikaisemmin trukkiin. Okei. Okay. Yes! Oi. Yes. Joo, katsottiin tossa videon replay, niin kyllä se jalka osui vähän maahan, niin se on poikien temppu. Yes! Onks se mun vuoro sitten?
se on muuten sun vuoro. Tää on koko ajan siitä S. Ei, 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 se ei ollut S. Tää ei ollut S, mutta... Markku, oisko se nyt mun S-hihasta? Joo, meillä oli S-hihasta, tiiätsä. Me ollaan tosiaan puhuttu siitä S-hihasta, niin tota... Ei kun S-stä hihassa. Joo. Jotain semmoista. Niin tota, nyt mä voisin vetää sen täältä näin. Mä voisin lukea, en mä tiedä. Okei, hyppy 4 skeittilaudan yli. Katsotaan. Ne, jotka on kattonut mun ja Samban Game of Scootin, niin tietää, että mä tän silloin tein joskus. Niin tota, katsotaan menisikö vielä. He he he. Olihan tossa on 4 jo. Sattuu sormii tämmönen. Tää, tossa ne on levempi nää. Aha. Noin sitten. Tällä. Nyt se pysyy. No niin. Nice. Siinä on meidän ehto valmiina ja tota. Ton yli tosiaan hyppy. Mulla ehkä trampaani olisi tullut vähän sitä ponnistusvoimaa, niin tota... Koitetaan. Okei, mun temppu. Mä vedän nyt. Tässä on sitä resi, niin mä vedän tähän resi kiklesi. Ai. Yes. Resis! Tupla late twist. Eiku mikä? Late twist. Late vippi. Sori, mä sylkäsin taas. Tupla... Siis mikä? Tupla... Late. Tail whip. Tupla... Onks se silleen tälle? Late. Tail whip. Sampo, onks se silleen tälle? Mikä on tupla late tail whip? Mä en oo ennen kuullut. Sampo, eikö se tiedä? Onks se silleen tälle? Ei. Vaan silleen, et siis... Sä hyppäät näin, venaat ja sitten tuplaat. Mikä sit lasketaan, et kuin kauan siinä pitää olla? No niin ei, silleen vaan, et sen näkee selvästi. Silleen vaan, et sen näkee selvästi. No niin, tee vaan. No niin. En oo kyllä ennen kuin... No ei, kun sä lähet normaalisti niinku vippiin suoraan tälleen. Niin sit sä venaat sun. Joo, kyllä mäkin tiedän, mitä sä meinaat, mutta mä en oo vaan ennen tämmöset kuullu, niin katsotaan. Nää taitaa olla tämmösiä trampaajien skuutitemppuja. Jep. Oi. Joo. Lasketaan lähtiä. Mä en tiedä, pitäis mun kaitto. Joo, Jaakki mä vuoro testaa. Tää tuntuu kyllä oudolta. Joo, nätti. No niin, nyt on aika sit siirtyy vähän kovempiin temppuihin. Tai ei tää nyt hirveen kova temppua, mutta tee free tonne kaareen. Jos mä priin tänne. Tyjäämä pöksy. Ai. Oli raju. Tossa oli kommittaa. Onko mies kunnossa? Ai. Ei se tuntunut kivalle. Mulla oli semmonen ongelma, että kun mä tein sitä priitä, niin mulla jäi jalka jarruun kiinni. Nyt mä teen täällä veetiskuutilla. Tässä ei ole sitä ongelmaa, kun ei ole jarruukaan, niin... No niin, Sampo, nyt menee. Come on. 900. Joo. Oi! Kyllä se oli ihan semmi lähellä. En mä tiedä. Ei toi ole kaukana, toi ei ole oikein kaukana oikeesti. Mä en nyt hädin tuskin tiedä, mikä tän tempun nimi on, mutta silleen, että ottais ku... Ei mikä se, kickless-hiili. Joo, kickless-hiili. Kickless-hiili, silleen, että vetää tohon sivulle ja vedättää siitä, niin... Näin tää ja flatilla. Flatilla. Kyllä, no niin. Tässä näin. Mä en oo siis koskaan tehnyt tätä aiemmin. Et tota, katsotaan. Oho! Se oli ehkä... Kyllä se näytti siltä. Okei, toi oli vähän sketchi, niin tota, otetaan vielä uusiksi. Joo, oli vähän kyseenalainen. Ei oikein saatu selvää. Jep. Se oli. Toi oli hyvä. Let's go! Olisko meillä vielä mahikset kirjain? Se olis kyllä aika kova, jos tolla sais. No niin, Chris, aloitan tää. Ha-ha! Sampa! Me saatiin kirjain! Let's go! Kelaa! Me saatiin kirjain! Mitä? Joo, no niin, mä koitan uudelleen sitä kiklestä tonne resiin. Yes. Come on. Sampa yrittää. Joo! Mitä? Yes. Mitä? Kovaa. Kovaa. Yes. Me ollaan kerran tehty tämmönen vippihomma, että Sampa hyppää tuosta resistä ja tangon tolle ja mä pyörän tän jalalla tuonne
Vipin Sampale, ja Sampale endää niinku vitti siitä. No niin. Niin tota... Sittenkö lähtee? Me nyt vähän mietittiin, että onko tää nyt laskettava temppu Game of Scootiin, mutta kyllä Jaakki ja Veeti hyväksy sen, niin tota, otetaan nyt tähän sitten tää, tää temppu, niin tota, koitetaan. Okay. Joo. Joo, tehdään se tuplavippi kaareen, minkä mä peilasin aiemmin. Mihin kaareen sä vedät? No voisit tehdä vaihteeksi tähän kaareen kieltä. Alright. Aika smootti. Ai. Noni Samppa. Se on vika yritys nyt, eli tuolla meidän peli saattaa päättyä, jos tää ei nyt ländää, niin tota, katsotaan. Nyt on paineet. Kiitoksia. Aamen. Ai. Scoot! Okei, yleisölle. Tää jätti roikkumaan. Ai. No niin, Samppa korjaa tilanne. Se ei näkynyt. Siellä on otettu vähän damagea. Joo, eli se päättyi siihen peliin ja päättyi 5-1. Ja ei meillä kauheasti ollut chanceja, kun kuitenkin Suomen parhaita skuuttaajia vastaan pelaillaan, mutta tota, kyllä silti meidän mielestä niin kuin peli meni kuitenkin ihan silleen hyvin. Kyllä. Tuli uusi temppui. Tehtiin semmosia meille oikeasti niin kuin vaikeita temppuja ja saatiin tehtyä niitä. Kyllä. Ollaan ihan tyytyväisiä kyllä tähän. Mut, joo. Onks tämmösen mitään sanottavaa? Joo, tosiaan kavereille meni kyllä yllättävän hyvin, että tuli ainakin muutama uusi temppu, jos mä nyt oikein ymmärsin. Kyllä. Tuolta suuresti kyllä yllätettiin Jaakinkaan näiden kavereiden tasosta. Kyllä. Tuli backkari ja triplavippi tuli kans. Ja kiklesi, se oli kova. Se oli tosi kikles kova. Oli kyllä kova. Ja mikä heel, en mä tiedä mikä se oli. Se mun vika. Milloin joo, se on kikles heel. Kikles heel, joo. Mut joo, hei. Kiitti, että katsotte tämän videon. Ja 5K-spessu on muuten tulossa ihan lähiaikoina. Stay tuned. Ja muistakaa tilata tää kanava, muistakaa iske peukku. Ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro. Bye bye.